Ja tässä erityisesti nyt esityksessä keskitytään näissä tiedoissa niin uhanalaisiksi luokiteltuihin lajeihin. Eli punaisella listallahan on sitten hävinneitä ja huonosti tunnettuja ja silmällä pidettäviä lajeja. Että tässä on nyt uhanalaiseksi luokiteltuja lajeja ja sitten nimenomaan ensisijaisesti sellaisia lajeja, joita katsotaan elävän ensisijaisesti lehtoelinympäristöissä. Ja arviointitekijöiden mukaan lehtojen merkitys uhanalaisille metsälajeille on erityisen huomattava. Usein on ollut eri yhteyksissä esillä tuo prosentti, että uhanalaisista metsälajeista lähes puolet, eli 47,1% on ensisijaisesti lehtometsien lajeja. Ja tähän liittyen on usein esitetty, että kun mietitään uhanalaisen metsälajiston turvaamista, niin lehtojen osalta niin lehdoilla on siinä mietinnässä iso rooli. Ja tuota aineistoa kun tarkastelee tarkemmin, että mitä lajeja siellä oikeastaan on niiden 814 lajin joukossa, niin siellä korostuu muutama eliöryhmä. Käytännössä joka kolmas uhanalainen metsälaji tuon 2010 arvioinnin mukaan on ensisijaisesti lehdossa elävä sieni, perhonen tai kovakuoriainen. Sienten osuus tuossa on kaikkein suurin, reilu 120 uhanalaista lajia, ja sitten kovakuoriaisia ja perhosia on sitten reilu 70 lajia per eliöryhmä. Ja tätä asiaa, jos tarkastellaan koko punaisen listan osalta, niin toi top kolmonen pysyy samana, ja noi suuruusluokkasuhteet myös suurin piirtein samoin. No sitten on mielenkiintoista katsoa, että miten sitten nämä osuudet ovat sitten, jos katsotaan aina eliöryhmäkohtaisesti, että kuinka paljon kyseisessä eliöryhmässä ylipäätään on uhanalaisia taksoneita, ja kuinka suuri osuus sitten ensisijaisesti lehdoissa elävillä lajeilla on tästä määrästä. Nyt vasemmassa y-akselilla tuossa on siis prosenttiosuudet. Ja tässä nyt sitten havaitaan, että uhanalaisiksi luokitelluista sienissä, niin sielläkin toi nimenomaan lehtolajien osuus on huomattavan suuri, lähes puolet. Sitten tuossa graafissa nousee esiin pari tuommoista suhteellisen vähälajista, tuommoisia eliryhmiä, joissa on vähän uhanalaisia taksoneita, ja siellä nyt nilviäisissä näkyy, että suuri osa uhanalaisista nilviäisistä on nimenomaan lehtojen lajeja. Ja tuhatjalkaisissa on vain muutama laji ylipäänsä uhanalainen, ja niistä kaksi sattuu olemaan lehtojen lajeja. Muissa eliöryhmissä tuo lehtolajien osuus on luokkaa 10-20%. Ja sitten tuosta aineistosta vilkasin noita ensisijaisesti lehdossa elävien uhanalaisten lajien, eli 384 lajia, niin uhanalaisuuden syitä, niin siellä noin neljäsosalla tästä porukasta niin uhanalaisuuden ensisijaisena syynä on muut kuin metsien uudistamishoitotoimet, puulajisuhteiden muutokset, lahopuu, vanhojen metsien, vanhojen puiden väheneminen. Mutta sitten
näitä metsien käsittelyyn yleensä liittyviä ensisijaisia syitä, joita tuossa on pallukoissa listattu, niin siellä eliötyöryhmät on laittaneet ensisijaksi uhanalaisuuden syyksi, niin useimmiten tuo metsien puulajisuhteiden muutokset ja metsien uudistamis- ja hoitotoimet. Että tässä on ottanut esille, siellä ehkä korostuu noissa, joilla uhanalaisuuden syynä on metsien uudistamis- ja hoitotoimet, niin siellä on melko paljon sieniä. Sitten sellaiset ensisijaiset lehtolajit, uhanalaiset, niin joissa uhanalaisuuden syynä on lahopuun väheneminen, niin siellä on, niitä on yhteensä 55 lajeja, siellä on melko paljon kovakuoriaisia. Sitten tuossa vanhat metsät, kookkaat, puut, väheneminen ensisijaisena syynä, niin siellä on melko paljon jäkäliä, mutta toki muitakin lajeja. No sitten, jos tästä nyt jotain vielä tarkentaa, niin tuo sienethän on selkeästi semmoinen eliöryhmä, joka nousee niin kuin monessa mielessä esiin lehtojen osalta ja niihin liittyen. Sitten katsoin vähän tuommoista lähdettä, sienet ja metsien luontoarvot. Thea von Bunsdorf ja muut asiantuntijat on koostanut täälläkin paikalla. Panu Halme on ollut mukana tämän kirjan tekemisessä, niin jos sitten miettii, että mitä nämä lehtojen uhanalaiset sienet ovat, niin sitten tämän lähteen avulla voi niin kuin huomata, että siellä on niin kuin monenlaisissa lehdoissa eläviä lajeja. Tuossa kirjassa on ryhmitelty näitä niin kuin indikaattorisieniä. On kuusivaltaisten lehtojen lajeja, kalkkipohjaisten kuusivaltaisten metsien lajeja, jotka tietysti kaikki eivät ole lehtoja, mutta on siellä lehtojakin. Sitten on kalkkipohjaiset mäntyvaltaiset metsät, lehtipuuvaltaiset lehdot ja jalopuulehdot. Eli semmoisena esimerkkinä vaan, että kun puhutaan uhanalaisesta lehdossa elävästä sienestä, niin silloin kuitenkin sitten sitä voidaan vielä tarkentaa, että minkälaisessa luontotyypissä tämä laji nimenomaan tyypillisesti esiintyy tai mitä se tarvitsee.